Tervetuloa Rentolaan! Tässä on tää tällainen oleskeluhuone. Siellä on viilispöytää ja sohvanurkkausta ja telkkaria ja pöytäfutista ja sitten on hirveä kasa kaikkea pelejä sun muita tuon kaapeissa. Joo, eli täällä on tää meidän keittiö. Tää on ihan kiva kokoinen. Kaikkien yhteisessä käytössä, että nuoret saa täällä kanssa tehdä itse safkaa. Ja välillä tehdään yhdessäkin jotain ruokaa tai leivotaan tai jotain vastaavaa. Että kovassa käytössä on tää. Tervetuloa pelihuoneeseen. Tää on koulun kanssa yhteiskäytössä ja iltaisin sitten kun koulu ei ole auki, niin tää on sitten meidän käytössä pelkästään.